hirmuinen hirvi. On mulla metsässä töllö, ja siellä mä olen taktia. Mä varjoissa raapustaan taktia, ja se on vasta mukavaa, kun taktia pelottaa. Luulenpa niin, että täytyy pitää kiirettä. Jonossa on yksi paikka vaan. Sitten pääsin luukulle, josta sanoi mulle ne. Raha pääsin loppumaan jo viime viikolla. Mut ison kapampasta saisin halvalla. Jonossa katkera on tunnelma. Murut pussiin keräsin ja silloin mä huuratin. Tämähän toimii. No sitähän minä olen aina sanonut. Trollaan, Petri, trollaan.